tervetuloa mukaan Stanley Cupin finaaleihin Floridaan. Florida Panthers vastaan Vegas Golden Knights. Ja lähdetään katsomaan, mitä kaikkea täältä löytyy hallista ja hallin ulkopuolelle. Tervetuloa mukaan. Käydään tässä välissä katsoa vähän, millainen tailgate tässä hallin pihassa. Väitän, että ei ole ehkä niin kova, mitä on Jefu-matseissa totuttu näkemään näillä mun videoilla tai Super Bowlissa. Muistakaa käydä katsoa myös ne videot, mutta let's go! Tailgate oli vähän laimempi kuin Jefu-matseissa tottunut näkemään, mutta kai ne Floridassakin rupee pikkuhiljaa lämpää tälle jääkiekolle ja mä uskoisin näin, koska täällä on väkeä aika paljon. Ja missään nimessä yksihän mä en ole reissussa mukana, vaan meillä on hyvä matkaseurue. Topo, mikä fiilis? Ihan hyvä! Miten on maistunut Stanley Cupin finaalit Floridassa? Ihan todella hyvä. Tänään me voitetaan. Come on! Let's go Panthers! Let's go Panthers! Ja sitten meillä on meidän Jyväskylän vahvistus, Vilu. Mikä fiilis? Millä fiilis? Hyvä fiilis. Millä fiiliksellä tänään peliin? Voitto on lähellä takkeen. Kuulemma ei oo niinku jypipeleissä. Ei oo jypipeleissä. Kuulemma ei oo jypipeleissä. Eihän se mitään Jyväskylälle vertoi vedä toi, mutta... Ei. Ja ei esittelyä kaipaa, meidän matkanjohtaja. Sanoisit jos lyhyet kommentit. Stanley Cupin finaalit Floridassa. No kiekko on syvälle ja pitää tehdä paikoista ja hyvin ratkaisee. Oisko uskonut kauden alussa, että ollaan täällä finaaleet kattelemaan? En oikein halua uskoa vieläkään. Ihan hirveesti ei Vegasin paitoin nää 1, 2, 3. Kolme osuu tässä, 4. 4 Vegasin paitaa ja sitäkin enemmän Florida paitoja. Jengi tuntuu olevan oikein hyvä fiilis. Ja Eskon sukat sandaali. Lähdetään nyt tuonne kaikista pyhimpään. Käydään tässä välissä katsoa, mitä muuta Miamilla ja Floridalla on tarjota meille. Täällä on paljon muutakin siistiä just nyt. Järketty joku, meikälle joku synttäri yllätys ja tälleen välipäivänä niin lähdetään katselemaan mikä se on. Siinä on The Escalade. Onetter, paljon onnea vaan. Kiitos. Tässä oikein herkistyy. 37 vuotta ja kiitos äijä. Oliko muuten jopa vahingossa täydellinen soundi? Oli bassoa, topo. Joo. 23 vuoden kyllä. Kokemus. Tän takia Eno Esko ei ole musiikkituottaja. Olemme yhden kääriän tehnyt tähän. Sieltä kääriä mainittu. Niin, olemme yhden artistin. Joo, on yksi vaan. Hyvin menee sillä No nyt sanotaan näin, että en tiedä mihin ollaan menossa. Mutta tosta voin veikata. Ampuma. Tosta voi väikkää, että johonkin ollaan menossa. Vilu, onks toi sopiva kokoinen vehje sulle? Joo, eri. Onks toi sopiva kokoinen topo? Tää riittää. Miamis ollaan, niin pitää vähän lähteä jahteille. Welcome to Miami, bitches. Topo, muistatko mitä sä sanoit, mitä videoita sä oot kattonut YouTubesta? En. Boats and hoes! Boats and hoes, ja? Mitä sä oot kuolaillut niitä kanaleissa, kun ne käy katselemaan niitä kämppiä? Tänään käydään vähän vilkuilemaan niitä. Noni, nyt ollaan Miami Heatin stadionin edessä ja otetaan vähän kuvia. Kato siellä Eno Esko. Kotia terveisiä. Vähän valokuvia. Kyllähän täällä viihtyy.
Tuleeko jopa chat sieltä? Viihtyykö? Kyllä täällä on vaara viihtyä, kuulkaa Lärpän. Muistakaa tilata kanava, muistakaa seurata Lärpää kaikissa kanavissa. Tänään hänellä on kuitenkin syntymäpäivät. Tää on maksettu puheenvuoro. Tää koko ajan käy kukaan kanssa, tulee ching ching ching. En ole ihan suoraan tästä. Tää ei oo ilmasta. Muistakaa seurata. Siitä lähti. Ihastellaan hetkinä, että Miami hienoin maisemia tässä. Ai että. Kyllähän täällä viihtyy. Ja kiva tämmönen synttäriyllätys. Se oli sellainen veneritki. Kyllähän me viihdyttiin ja... Mites Topo? Me viihdyttiin. Ai että me viihdyttiin. Cha cha cha. Vei toi veneretki kyllä mehut, pikku päikkärit tohon ja viilentyminen tosi kuumaa. Vaikka Taikkulassakin on käyty, niin vei mehut kyllä, mutta nyt lähdetään. Ja matka jatkuu Joensuusta länteen, nuoista pohjoista. Eli NHL:n lisäksi Miamissa pelataan myös NBA-finaalit Denver vastaan Miami. Tänään mennään katsoa Heatin 4. peli. Tonne, Kataja Arena. Onks sentteri? Tarpeen ole ihan kiva meihemi. Kato, lätkäfanejakin täällä. Kataja Center. Siinä on Merchitsoppi ihan älytön jono. Mä en yleensä tuo kuliaisia en kellekään, koska jos mä yhdelle kaverille lupaan tuoda, niin sit mun pitää tuoda kaikille ja sit on matkalaukku ihan täynnä. Mutta nytten tein poikkeuksen, koska Tuukka, hyvä ystäväni, niin itki polvillaan, rukoili, että tuo mulle ei pientä teepaita, niin mä sit lupasin, että Tuukka, nouse ylös siitä. Iso mies itkee tolleen, mä tuon sulle sen. Niin tämän takia mä oon tässä jonossa nyt ollut Filun kanssa, niin kauan me ollaan oltu, puoli tuntia. Parikymmentä minsaa ja tämän verran vielä jäljellä. Kävi silleen, että vittu siellä ei ollut niitä paitoja, mitä mä lupasin kaverille.
kisat pelattu, Heat 51, Nuggets 55. Ja toivotaan, ole hiljaa nyt, mä tein YouTube-videon, saatana. Niin toivottavasti ei pasko housuu, niin kuin edellisessä. Kiva katsoa, täällä on Pogbaa ja Neymaria ja ei nyt varmaan näy tässä videolla, mutta tuolla toi kaveri punaisessa on Neymari ja Pogba lähti johonkin vetää kaljaa tonne tuolla. Päättyy Gameboard 108-95 Denverillä. Ei hyvä. Se oli siinä. Vittu täällä on kova meininki. On polkupyöräpoliisia, on niinku... On ruuhka. On ruuhkaa. Pikku shoppailut tehty ja nyt lähdetään tutustumaan paikalliseen sporttibaariin. Ostin muuten tämmösen tuulettimen puhelimen. Oh, on hyvä. Ui, että onkin hyvä. Ui. Ui. Tänään mennään tommoseen kuin Finigrens Sports Club, Sports Bar. Heatin lippua ja se näkyy Florida Panthersin lippuja. Sitten testataan paikalliset boneless wingsit, vähän jalapeno hoppereita ja mozzarella tikkuja. Ja luulen, että ennen peliä niin vähän vaihtaa paidan. Markkovin paitoja näkyy oleva aika paljon. Hyvä Sasha. Hyvä Sasha. Topo! Kyllä säkin kehtaat, kun mäkin kyllä. Tuolla on kunnon kamera tossa. Topo, ootko vähän mustis nyt, kun sä oot pääsen? Ammattilainen, kun ei posketkaan pudota. Mulla vähän rupes pudottaa. Lähdetään tsiikaan, mitä muuta täällä on. Onhan täällä porukkaa. Ihan sikana. Ja sit on taas sellaset rullaportaat, et älä kato taakse. Auttaa. On muuten NR toisiksi isoi halli. Noin 20. Mitähän? Kommentoikaa paalle, paljon mahtuu tänne, mutta tää on NR toisiksi isoi ja suurin on Chicagossa. Fun fact. Fanstori oli ihan täynnä. Tää on ihan täynnä. Mertsi liikkuu, se on pääasia. Vittu kun on jengiä. Tossa on Tuukalle nyt paita, kun ei löydetty eilen tuolta
Heatin pelistä. Ei tarvii ison miehen enää itkeä. Coming. Tää on ihan sama homma kuin Heatin pelissä. Mä oon jonottanut tässä varmaan puoli tuntia, mutta nyt rupee jo näyttää hyvältä. Täällä, tää on oikein semmonen rahasampo. Täällä jengi on ihan hulluna. Ja nyt kun mä näin tossa ton ketjun. Ja 45 minuuttia myöhemmin mulla on täällä tuliaiset bagissa. Nyt mä oon saanut morjesta. Kato, täällä on suomalaisia mistä päin? Helsinki. Ei, on hienot painot. Muistakaa, kun tuutte NR-peliin tai mihinkään, niin ostakaa aina tommonen souvenir cup, eli muistomuki. Ne tekee sit tommoseen alumiinimukiin ja sen saa ottaa himaa hyväksi muistoksi tässä. Ai, fireballia. Hallilla on hirveä melu, mä en tiedä kuuluuko tää, mutta otin yhden oluen, keltä se on pois. Pisse maksoi $17. On suolainen hinta, mutta hei, totta kai me ollaan Stanley Cupin finaalissa, niin oluella on hintansa. Ja tsiikatkaa tätä. Ottavaisin mieli Game 4, eli ottelu nelosta, ja jengillä on hyvä fiilis. Huikeeta! Koska edellisessä pelissähän oli aika paljon pelissä, että tää olisi ollut kyllä niin paskaa, jos rehellisesti, jos se olisi hävinnyt, mutta voitti, niin tänään on kyllä kovat panokset. Nyt mä joudun katsoa, mikä se mun katsomo oli. Missä meidän jengi on? Siellä. Vamos. No niin, Tapa. Paljon päättyy. Tää peli tulee päättymään 6-4 Floridalle. Ja Sasha tekee 2 maalia ja Lundell 1. Where's this? Never been here before. I think it's that way. That way? Yeah. Oh, next section yeah, over? Yeah, yeah. Thank you, boys. Thank you very much. Father's son. Yeah, you should beat him. Kick his ass. Pilu, ymmärrät sä, että... Kai sä ymmärrät, että jenkin painaa sua kun tänkö. Hei, oisko saanut ylempää paikat? Tossa on katto. Pilu, paljon päättyy peli tänään? 3-2, 3-2. Kummalle? Lori. Menikö jatkoajalle vai suora voi? Suora voitti, 3-2. Itse väitän, että haluan sanoa Florida, mutta Vegasin heränneenä, niin paha. 4-1. Floridalle. Ai vittu, että on hyvät mestat. Numero 19 on jäällä, eli ei paina toi edellisen, mutta jengihän epäilyi, että loukkaantuko, niin ei loukkaantu. Number 10,
erätauolla, niin siellä on kyyditykset menossa. Zamboni bussi. Kolmas erä starttas 3-1 tilanteesta Vegasille. Eli se mun 4-1 on vielä elossa. Ai niin, Panthers. Mä luulen, että tyhjiin tulee yksi vielä. Sad but true. Katsotaan. Halli on tosi vaisu verrattuna torstai-peliin. Onkohan täällä niinku, katsotaan, täällä osa lähti menee jo, mutta onkohan täällä vähän Floridassa nyt jengi väsynyt? On paljon, ihan kuin eri halli. Faith, we're gonna win. We're gonna win. We gotta do it. It was close today, so let's get it. So we crossed the fingers. Exactly. And we pray. Exactly. Let's go. Yeah. All right. See you guys. See you. Eli vielä uskoa Florida faneilla. Have to have faith. Pitää olla uskoa, toivoa ja rakkautta. Vilu, mitä sulla oli mukana? Näytä. Hattu. Miksi sulla on hattu mukana? Miksi sulla on hattu mukana? Jos Parkkavi olisi tehnyt hatun, niin se olisi heittänyt sen jäälle. Menikö niinku, paljon sä sanoit tohon? Mä sanoin 3-2 Vegasille. Ihan oikeesti? Etkä sanonut, vitsi. Ihan paskaa. Hei, bileet jatkuu, vaikka tappio tuli.
Eno Esko, pienet kommentit pelistä. Pidait on ohi. Florida Panthers on perseestä. Miami Heat on kammottavaa. Kaikkien näköjen heikoin urheilukevät. Manchester City on mestarien liigan best voittaja. Ohi kausi, ohi kevät, ohi kaikki. Kärjäkään ei voittanut Euroviisuja. Elämä. Tämä on hirveä. Ollaan valmiita kesää. Tämä on kaikki. Tämä on ohi. Kiitos. Salisi. Kaikki on loppu. Kesä alkaa. Urheilullisi. Ja Euroviisut. Cha-cha-cha oli. Se on yhtä cha-cha-chaata nyt sitten. Kiitos Vilu. Tänään parempi voitti. Saa nähdä mitä Vegasissa käy. Parempi, mutta toinen ainakin. Tähän on hyvä lopettaa meidän Stanley Cup -finaalit ja huomenna lähdetään kotiin ja ei muuta kuin kesän viettoa. Kiitos, että katsotte videoa. Muistakaa tilaa kanava ja nähdään seuraavassa. Moi, mä lähden nyt Suomeen.